in the back, Justin. Kaksi tilanteessa Richie Dormanin hienon esityön jälkeen Justin Moose. Ja kuten paikalla olet muistaa, todella. Pelaa Dormanille, Dorman hakee sieltä Gert Kamsia. Kams hakee hyvää keskitystä siihen keskelle ja Marko Matronen pääsee laittamaan tilanteen 2-0. Tässä tulee hidastus, hyvä pallo sieltä oikeasta laidasta. Tulee Justin Mooselle numerolle 18, joka pääsee suoraan palloon laittamaan. Todella hieno maali kotijoukkueelta ja Justin Moosen maalilla. Justin Moosen kauden 4. maali.
kätteen ja aiheuttaa sitä kulmapotku, anteeksi, rangaistuslaukaus, rangaistuspotku. Ja nyt on SJK:lla 3-3 vastaan hyökkäys. Justin Moose hakee siihen viereen. No, nyt on Juha lähde täällä selostamon laidassa, pääkatsomon laidassa juoksussa. Ja siinä Justin Mooselta todella... Thank you.
65 minuuttia pelattu Wilmatikin paikkakunnilla. Lähde. Justin Moose pelaa lähteelle tuon keskikentän puolustukseen Cedric Kogoalle, joka jatkaa topparipari Savicille. Moose hakee oikeasta laidasta Gert Kamsin, joka pelaa. Ja sieltä haettiin kentälle tullutta Soiria. Nyt pallo on Toni Lehtinen. Lehtinen.
25 Juha Akola, 29 Joonas Ojantie, 30. Hyvä, jes! Jes! Jes!